Juti tässä moro. Päivääkään on oikeita hommia teen. Jos se ihme tapahtuu, niin mun vehket on Atexin työasut. Näin se on. Vuonna 1992 perustettu Atex on erikoistunut raskaan teollisuuden työ- ja ammattiasujen suunnitteluun, valmistukseen ja markkinointiin. Työasujamme löydät kaikista merkittävistä alan ammattiliikkeistä Suomessa. Menestystekijöistämme tärkeimpiä ovat kustannustehokkuus, nopeat ja täsmälliset toimitukset sekä erinomainen toimitusvarmuus. ATS Oy Atex on taloudellisesti vakaa ja tunnustettu yritys, joka jatkuvasti kehittää toiminnan eri osa-alueita. Operatiivista toimintaamme johdetaan Porvoosta, jossa sijaitsevat pääkonttori, varasto ja logistiikkakeskuksemme. Yhtenä alan nopeimpana toimijana kykenemme minimoimaan ajan asiakaskontaktista tuotteen suunnitteluun ja sitä kautta loppukäyttäjälle. Kaikki merkittävimmät laatustandardit täyttävät työvaatteemme valmistetaan omalla tehtaallamme Tallinnassa tai jossain globaalin alihankintaverkostomme tehtaassa. Vuosia kehitetyn valmistusprosessin seurauksena ammattitaitoiset leikkaajamme leikkaavat, ommeltavat kappaleet piirustusten mukaan. Sen jälkeen kuhunkin työvaiheeseen erikoistunut henkilö ompelee vaatteet ohjeiden mukaisesti. Kaiken viimeistelee tuotteen laadukas tarkistus, jossa varmistetaan tuotteen virheettömyys. Valmiit työasut saapuvat Porvooseen, jossa viimeistelyvaiheessa painetaan asiakaskohtaiset logot ja viimeistellään muut yksityiskohdat. Osa tuotteista jatkaa suoraan asiakkaillemme Suomeen ja ulkomaille. Kaikkia mallejamme varastoidaan Porvoossa, jotta nopeat toimitukset ovat mahdollisia. Tärkeintä meille Atexilla on tietysti asiakas. Siirrytäänpä Meyerin telakalle Turkuun katsomaan, miten työasumme kuuluvat maailman hienoimpia risteilijöitä valmistavan Meyerin telakan henkilökunnan arkeen. Mitkä tekijät teille Meyer Turun telakalla vaikuttaa työvaatevalintoihin? Työturvallisuusasiat on tietysti numero ykkönen ja paljon tulitöitä tehdään, niin paloturvallisuus, paloturvallisuus, materiaalit. Sitten on tietysti mukavuus haalareissa ja yleensäkin vaatteissa ja niiden käytettävyydessä. Juha-Matti, miten me Atexilla ollaan onnistuttu vastaamaan tähän palvelulupaukseen? No, silloin 2014 keväällä, kun me tämä yhteistyö aloitettiin, niin asiathan on mennyt meillä erittäin hienosti. Reagoinnit, joustavuudet teidän puolelta me saadaan, jos me halutaan uutta mallistoa tai mallia kautta huomioväriä, mitä tässä viime aikoina on nyt kehitetty, niin se on teiltä tullut erittäin nopeasti ja hienosti nämä asiat on niin mennyt meidän puolelle ja teidän kanssa. Nyt saa kuulua, minkä takia Atexi on ykkönen. Atexin vaatteilla ylämummo soi aina.